Bö. Tällä viikolla ollaan sitten kurvailtu tällaisella ihan uuden uutukaisella Polestar 3. Polestarhan nimeää nämä autot sillain vähän erikoisella tavalla, että nämä ei oikeastaan tämä numero kerro siitä auton koosta mitään, vaan se kertoo vaan sen, että miten se niin järjestyksessä on julkaistu. Eli tämä on nyt niin 3. auto, jonka Polestar julkaisi, mutta se ei oikeastaan kerro sitä, että tämä on aika iso SUV. Sitten samoihin aikoihin julkaistiin 4, joka on sitten pikkusen pienempi kuin tämä ja vähän semmonen enemmän sedanmainen. Mutta nyt katsotaan, että minkälainen auto on Polestar 3. Scanoffisen vikkelät latauslaitteet. Lämmittää. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. No, ulkonäkö tietysti taas aloitetaan siitä ja sehän on kyllä Polestarissa taas kerran kunnossa ja tää on erittäin linjakas ja pitkä SUVi. Sanoisiko nyt ehkä D-luokan SUVi, kyllä tää nyt on selkeästi isompi kyllä kuin C-luokka. Pituutta on todella paljon, keula on aika pitkä, tuulilasi on todella loivassa kulmassa. Ja sitten taas perä on hyvin tuollainen pysty, että melkein voisi vähän niin kuin jopa farmarimalliksi sanoa. Mutta sivusilhuettia on niin kuin koetettu terävöittää sillä, että tuolla edessä tuossa konepeilissä on tuollainen spoileri. No en tiedä onko se spoileri vai enempikin aukko tuossa konepeilissä, että saadaan se ilma kulkemaan, vaikka keula näyttää aika pystyltä, mutta siellä on kuitenkin sitten aukko sille ilmalle, että saataisiin ilmanvastusta pienemmäksi. Tietysti sama juttu takana. Takalasi on aika tai on vähän viisto, mutta sitten tuolla takaspoilerilla on saatu vähän sitä silhuettia terävämmäksi. Sillä saadaan vähän niin kuin tätä särmikkäämpää ulkonäköä. Ja kyllähän tässä niin kuin on aika paljon tätä katsottavaa tässä autossa. Etuvalot on hyvin veistokselliset. Myös nuo takavalot on hyvin leveät ja näyttävä se valopaneeli siellä. Myös tuossa kyljessä sitten löytyy toi muovi tuolla helmassa, joka on aika syvälle vedetty myös tuossa ovessa. Ja on kyllä tosi näyttävän näköinen auto ja maavaraakin on kuitenkin suhteellisen hyvin. Tässä on 200 milliä maavaraa ja sitten näissä nelivetomalleissa, kun on vielä ilmajousitus, niin sitä sitten vielä saadaan säädettyä sellaisen 40 milliä. Mutta ulkonäön puoleen niin voisi olettaa, että tämä on kyllä sisältäkin myös aika tilava ja näin voisi sanoakin, että täällä etupenkillä on kyllä selkeästi ilmavampaa kuin 2. Täällä on kuitenkin semmoinen samanlainen hyvä tuki polvelle löytyy tästä keskikonsolista, mutta silti tämä on vähän avonaisempi tämä keskikonsoli, että tänne saa sitten tavaraa paremmin sijoiteltua. Ja myöskin kyllä tässä leveyttä on selvästi enemmän täällä ohjaamossa kuin 2. Että semmonen ilmavampi fiilis, mutta kuitenkin lasilinja on aika korkealla, niin näkyvyys nyt ei ole mikään ihan superhyvä, varsinkaan tonne eteen. Että voimakkaasti laskeva keula, niin kyllä siinä on vähän tuollaista tietynlaista Porsche-maista ulkonäköä on myös täältä sisältä katsottuna, eli tuohon auton eteen näkee kyllä hyvin, mutta sitten taas tänne sivuille niin on vähän vaikeampaa. Samalla lailla kuin siinä 2, niin täällä ollaan vähän niin kuin sellaisessa lentokoneen ohjaamossa. Aika hyvässä sellaisessa kammiossa voisi sanoa. Ergonomian suhteen on kyllä asiat todella hyvin kohdallaan, että on miellyttävän hyvä tämä ajoasento. Istuin on kunnossa. Tästä löytyy riittävästi pituutta jopa meikäläiselle. Etureuna säätyy nyt tässä varustepaketissa olevien istuimien säätöjen ansiosta. Ja tähän on nyt vielä otettu tällaiset villakangaspenkit ja näähän on kyllä, olen huomannut aiemminkin, että nämä on kyllä mun ihan suosikkeja nämä kangas- ja villakangaspenkit, ettei hiosta samalla lailla kuin nahka ja keinonahka. Mutta oikeastaan sellainen pieni puute on, että tässä ei ole jäähdytettyjä penkkejä kuitenkaan, vaikka tämän hintaluokan autossa nyt olettaisiin, että ne voisi olla vaikka ihan vakionakin. Mutta muuten tää sisusta, niin
Tää on hyvin hillitty ja pelkistetty. Keskinäyttö on tuossa pystyssä samalla lailla kuin kakkosessakin, mutta vähän isompana. Ja tämähän on nyt tätä uudempaa Android-autoa, että tässä kyllä esimerkiksi Volvo EX30 kanssa on hyvin paljon samoja sijoitteluita noissa painikkeissa. Ja ihan hyvältä vaikuttaa. Alareunassa on kaikki lämpärin säädöt ja sellaiset vakiopainikkeet ja sitten ylempänä on enemmän noita vaihtuvia painikkeita ja sitten karttaa ja mihin nyt enemmän tarvii näytön tilaa, niin sitten on tuossa ihan ylhäällä. Ja kuljettajalle löytyy myös oma näyttö. Ainut tietysti vähän jää mietityttämään, että tämä näyttö on aika paljon pienempi kuin siinä kakkosessa. Tämä auto on kuitenkin aika paljon kalliimpi ja sitten saat vähän pienemmän näytön tuohon kuskille kuin kakkosessa. Mutta sitten löytyy HUD myös, että se kyllä tietysti paikkaa tätä tilannetta. Ja jos nyt halutaan sleekkiä pelkistettyä ulkonäköön, niin silloinhan se näyttö ei nyt voi olla niin massiivinen. Ainut sellainen optinen harha tästä tulee, että toi näyttää, että toi mittaristo on vähän vinossa. Ja mun piti oikein niin kuin vesivaalla katsoa, että voiko se todella olla vinossa, mutta ei se kyllä ollut. Tässä vaan nämä kaikki muut linjat kaariutuu tonne ulkoreunaan päin alaspäin, niin ne selvästi hämää nyt tätä mittaristonäyttöä. Että se näyttää, että se olisi vähän kallellaan tonne auton keskelle, mutta ei se kyllä ole. Piti oikein tarkistaa. Peilit näyttää hyvin pitkälle samannäköisiltä kuin kakkosessakin, eli epäilen, että saattaisi olla jopa ihan samat peilit. Sitten semmonen yksi pieni, mun mielestä semmonen yksityiskohta tuossa keskellä. Nyt tässä on nämä Bowers & Wilkins stereot ja tuossa keskellä on nyt tuollainen keskikaiutin, joka mun mielestä ei oikein sovi tähän muuten tällaiseen hyvin pelkistettyyn linjaan, koska se on nyt tuollainen 50-luvun tyylinen vanha kondensaattorin mikrofoni tuossa keskellä. Näyttävä sinänsä, mutta jotenkin se nyt vähän tuntuu irralliselta tähän muuhun sisustukseen. No ehkä vähän täältä löytyy nyt taas tätä kiiltävää mustaa muovia niin kuin kakkosessakin. Tää on ehkä pikkusen nyt jo mennyttä aikaa, että olisi toivonut, että tähän olisi nyt saanut jonkun muunkin, varmaan saakin jonkun muun valittua, mutta tähän nyt ei ehkä tämän hintaluokan autoon niin mun mielestä ihan sovi. Ja sitten vaikka nämä on ihan niin kuin kivat nämä materiaalit, mutta nämä on kuitenkin aika samanlaiset kuin siinä kakkosessa. Että kuitenkin nyt jos puhutaan, että ajatellaan, että tämä on niin kuin suuremman luokan edustusauto, niin olisi olettanut, että tässä olisi vähän niin kuin sellaista, enemmän vielä sellaista premium-henkeä. Ja myöskin esimerkiksi lasin nostimet, niin tässä ollaan nyt mennyt tähän volkkarityyliin, eli 2 painiketta tai kytkintä, jolla noita 4 lasia vaihdellaan tai käytetään, ja silloin pitää sitten käyttää tuota vaihtonäppäintä, kun mennään tuonne takalasien säätöihin. Ja keskikonsolissa ei oikeastaan mitään taas muuta kuin tämä play-nappula tässä. Se on oikeastaan ainut nappula, mitä tästä löytyy. Että sikäli on kyllä menty mun mielestä ihan hyvää suuntaa. Sitten taas nämä vilkkuviikset ja ajosuunnan valitsin, niin nämähän on samat komponentit kuin EX30 ja ne on hyvät. Ei siitä ei pääse mihinkään. Nyt sitten taas nämä ohjauspyörän painikkeet on vähän muuttunut taas Polestar 2. Eli täällä nyt ei edes kaikki toiminnot vielä taida toimia, koska softapäivityksiä tulee koko ajan. Eli nyt esimerkiksi autopilotti valitaan tästä ajosuunnan valitsimesta painamalla samalla lailla kuin Teslassa kerran alaspäin ja silloin se aktivoituu ja sitten täältä valitaan sitten nopeus näillä ohjauspyörän painikkeilla. Mutta noissa toiminnoissa on nyt vielä vähän niin kuin puutteita, että tämä nyt ei ole vielä ihan parasta mahdollista softavuosikertaa, että uusia softapäivityksiä tulee sitten koko ajan, että siinä mielessä ei ole kyllä mitään hätää näiden suhteen. Sitten kun tästä sisäpuolesta jatketaan tuonne takapenkille, niin siellä on nyt mun mielestä vähän semmonen tuli pieni pettymys, kun mä menin sinne takapenkille istumaan, niin periaatteessa näyttää sille, että tila on hyvin, kun on pituutta jaloille, niin tila on hyvin, mutta se istuinosa on todella lyhyt. Ja mun täytyy nyt ihan mitata, että onko tuossa meidän Seat Miissä takapenkit jopa istuinosaltaan pidemmät kuin mitä tässä. Eli kun sinne istuu, niin tuntuu, että se puiston penkillä joutuisi istumaan. Että
se ei nyt tunnu ihan nyt premiumilta toi takapenkki. Vaikka muuten siellä on kyllä ihan hyvä fiilis. Toi kattoikkuna antaa kivasti valoa sinne ja päätila on hyvin, että sikäli niin kuin asiat on kunnossa ja ovista on mukava kulkea. Paljon käytettävämpi toi takapenkki kuitenkin kuin sitten Polestar 2. Se on 47 senttiä. 44 senttiä. Ja Seat Min penkit on saman verran, 44 senttiä. Ja sitten se seuraava pieni pettymys on toi tavaratila. Siellä on reilusti alle 500 litraa tilavuutta ja nyt sitten suuri osa, ei suurin osa, on siellä lattian alla. Ja se ei ole aina niin käytettävää se tila, kun sitten joutuisi nostelemaan niitä jo kyydissä olevia tavaroita, jos sinne lattian alle haluaa laittaa. Niin se on pieni pettymys. Frankki löytyy tietysti tuolta edestä joku, olisiko 30 litraa ollut. Että siellä saa kaapeleita sitten säilyteltyä, mutta tavaratilojen suhteen, ja kun suhteuttaa tämän auton ulkoa tämän koon, niin pieni pettymys on kyllä niin kuin noi takapenkin tilat, siis lähinnä se istuimen korkeus ja sitten tavaratila. Että olisin odottanut kyllä enemmän litroja ja käytettävyyttä. Et pieni pettymys siinä kohti. Sitten mennään tähän ajettavuuteen ja tää on kyllä taas semmoisen dynaamisen ajamisen ystävälle tää auto viritetty. Tää on aika tiukaksi viritetty alusta. Tosin sitä saa säädettyä 3 pykälää tuolta asetuksista. Näissä nelivetomalleissa löytyy siis ilmajousitus. Takavetomallissa vaan rautajouset. Mutta aika tiukka on pehmeimmilläänkin tämä alusta. Ja tietysti tässä on vielä hyvin matala profiiliset renkaat tässä koeajoautossa, niin silloin tämä ohjattavuus on kyllä todella täsmällistä. Ja tämä nyt ei ehkä sitten tällaisessa arkiajossa nyt tunnu mitenkään erityisen sellaiselta riipeältä tai riuskalta, mutta paukkua kyllä löytyy, nimittäin 517 hevosvoimaa ja 910 Nm vääntöä löytyy sitten näistä nelivetomalleista. Takavetomallia on siis se hinnat alkaen malli ja siinä oli sitten sellainen 300 hevosvoimaa. Kyllä silläkin varmasti pärjäilee, mutta kyllähän tämä nyt kuitenkin niin kuin nelivetona, niin tämä auto pääsee parhaimmilleen. Ja tästä löytyy myös tämä Torque Vectoring, eli tällä nyt sitten pystytään tätä voimaa ohjaamaan myös sitten tuolla taka-akselilla enemmän tonne ulkokaarteen puoleiselle pyörälle, jolla saadaan niinku kääntymistä vielä paremmaksi. Et se kyllä, mä en nyt kovin huonoille tai pienille teille päässyt tässä koeajolla ajamaan. Se vaatisi kyllä ehkä vielä enemmän semmoista rata-ajomaisempaa ajamista, että siitä pääsisi varsinaisesti kunnolla nauttimaan, mutta kyllä se nyt tossa Heinolan pikkuteillä niin päästiin vähän tunnelmaan jo silläkin ja täytyy sanoa, että kyllä tämä auton koko jotenkin häviää sitten, kun pääsee vähän runtailemaan oikeanpuoleista puolinta vähän reippaammin. Ja myös toi yhden polkimen ajo toimii tosi hyvin, että tässä on 3 pykälää, millä sitä voi säätää asetuksista. Ja se kyllä on aika reipas sitten, kun se laittaa tuohon vakioasentoon, niin hyvin hidastaa. Samaten kaikki löytyy 3 tasoa, ohjaustuntuma, jousitustuntuma. Voimantuotossa on vaan suorituskyky tai toimintamatka. Ja kun on ilmajousitus kyseessä, niin sitten voidaan myöskin nostaa auton korkoa sellaisen 40 milliä. Mutta kyllä tässä sellaista ajamisen ilo on, mutta kuitenkin sitten taas herää kysymys, että miksi mä tällaisella isolla autolla haluaisin ajaa kovin dynaamisesti. Tietysti jos tää on nyt perheen ainut auto, niin silloinhan sillä voi sitten hoitaa ne kaikki auton toiminnot, myöskin semmoinen itsensä viihdyttäminen tai kuskin viihdyttäminen. Sanoisin, että välttämättä kyydissä olijat ei ehkä niin paljon nauti siitä, mutta
kuskilla on kyllä varmasti mukavaa. Tietysti talvella nähdään vielä, pystyykö tää tällaisiin erityisominaisuuksiin tai erityiseen dynaamisuuteen sitten liukkaammalla. Nyt ei vielä päästy sitten pidon rajamaille, mutta jos nyt olettaa sopii, että Polestar 4-vetona on kakkosessakin ollut todella hyvä auto ajaa talvikeleissä, niin voisi olettaa, että tämä on myös, mutta varmaan palataan siihen sitten ensi talvena vähän lyhyemmällä koeajalla, käydään vähän kokeilemasta, miltä tämä tuntuu sitten lumella. Mutta ajettavuus on kyllä kunnossa, siihen ei löydy mitään huonoa sanottavaa. Ja sitten jos katsotaan sitten näitä muita sähköauto-ominaisuuksia, niin tässä oli 111 kilowattituntia akkuu nyt tässä long range-mallissa ja tehoa oli siis ihan reilusti yli 500 hevosvoimaa ja yli 900 Nm vääntöä. Mutta sitten se huono puoli sähköautopuolessa niin on tämä kulutus, joka on kyllä ollut aika rajua koko tämän mun koeajon matkan. Mä oon nyt ajanut tällä varmaan taas jonkun 500 kilometriä. Tulin tuolta mökiltä eilen pois ja siellä se näytti sellaista yli 30 kulutus. Ja nyt on kuitenkin ollut ihan tämmönen kuiva ja nätti sää. Nyt tässä kaupunkiajossa niin 24,7 ja 1800 kilometrin keskikulutus 26,7. Eli tässä on niinku kovempi kulutus kuin tuossa mun ID-bussissa ja tää on kuitenkin jonkun verran pienempi ja kevyempi auto. No voi olla, että painoissa mennään aika samoihin, mutta kulutus vaikuttaa aika kovalle. Se on vähän harmi. Tää näyttää sellaista vähän alle 400 kilometriä toimintamatkaksi silloin kun akku on täynnä ja nyt on 95% 340 kilometriä. Eli ei mitään. Vaikka suuri akkukoko antaisi ymmärtää, että tällä voisi päästä 500 kilometriä, mutta ei se kyllä nyt ainakaan näin syyskeleissä toteudu, ei lähellekään. Ja pikalatausnopeushan tässä on myöskin kunnossa, 250 kilowattia maksimi. Pikalataus 11 kilowattia kotilataus ja sikäli niin kuin pysähdyksistä ei tule kovin pitkiä pidemmälläkään matkalla, vaikka akku on aika iso ja kulutus on suuri, niin löytyy vain sopivat laturit, niin kyllä silloin kyllä lataustehoa löytyy. Ja sitten suomalaisia lämmittävä ominaisuus on tietysti vetokyky ja tästähän löytyy aika kivasti 2200 kiloa vetomassaa, niin sillä sitten vähän isompikin hevoskärry jo liikahtelee tai joku autotraileri, niin ei tarvitse siitäkään ei jää sitten tämän auton hankinta kiinni. Tää on nyt tää 4-vetonen Performance Packillä tämä auto niinku turvavyöiden väristäkin näkee, niin kuljetettua turvavyötä. Ja tää yllätti kyllä ihan positiivisesti sitten tuolla Voikosken testiradalla. Mennään katsomaan, miten Polestar 3 kiihtyy. Nyt ollaan sitten Voikosken testiradalla ja nyt meillä on täällä kaikki värkit valmiina Polestar 3 kiihdytystestiin ja ei kai siinä muuta kuin laitetaan koneet laulamaan niin sanotusti ja katsotaan pysyykö nämä paikoillaan nämä vehkeet täällä. Valitaan ajosuunta. Katsotaan onko tässä launch-moodi eli kaasu ja jarru pohjaa yhtä aikaa. Ja siitä sitten lähtee! Ja 100 meni siinä ja noin toiselle tolpalle. Jep, 167. 4,28. No niin, otetaan vielä uudestaan, koska ilmeisesti toi äskeinen ei tarttunut tuohon dronen nauhalle tai muistikortille, niin otetaan uudestaan. Eli kaasu ja jarru yhtä aikaa ja siitä lähtee. 100 meni tossa. 140. 167 oli toiselle tolpalle taas. Hyvin oli toistettavan oloinen suoritus jälleen. Eikö me oteta kertakiellon päälle vielä, koska tyhjä rata, niin käydään vähän kokeilemassa. Katsotaan vielä mitä se näytti toi äskeinen mittaus 4,29. Eli kyllä aika tasasta suoritusta oli. Kaasua ja jarrua yhtä aikaa ja taas mennään.
Yes. 140 ja 166. Nyt oli 4,46. Aika hyvin se on siinä 4,3 nurkilla. Se oli semmonen kiihdytystesti tällä kertaa. Sitten hinnoista, niin takavetomalli lähtee noin 80 000 ja nelivetomallit sitten lähes 90 000 euroa. Ja sitten kun siihen laittaa muutaman varustepaketin, niin sitten aletaan ollakin jo 100-110 000 eurossa. Ja se kyllä on aika paljon rahaa tästä autosta. Jos nyt sitten vertaa, että Polestar 2 nelivetona kaikilla herkuilla saa sitten noin 70 000, niin onhan siinä sitten vielä 30-40 000 maksaa sitten enemmän siitä, että takapenkillä on vähän enemmän tilaa. Ja totta kai tässä on monta juttua, ilmajousitus, paremmat äänentoistolaitteistot ja enemmän vetokykyä ja muuta ominaisuutta, lataustehoa enemmän. Mut silti ehkä hienoinen pettymys, vaikka olikin positiivisia yllätyksiä sitten täällä suorituskykypuolella, että päästiin reilusti alle niiden valmistajien speksien, niin ehkä jäämme nyt odottamaan vielä sitä 4 koeajoa. Sitten voi paremmin suhteuttaa tän 3 sitten, mihin tää oikeastaan asettuu 2 ja 4 välissä tai yläpuolella. Sittenhän tästä löytyy poikkeuksellisen hulppeat ämyrit, eli siis äänentoistolaitteet, nämä Bowers & Wilkins systeemit. Täältä löytyy 25 kaiutinta ja muun muassa tästä kuskin penkistäkin löytyy 1 kaiutin, eli voi vaikka siihen sitten ohjata puhelut, jos niin haluaa. Kyllä se kyllä muillekin kuuluu siitä, mutta aikamoiset systeemit. Ja sitten täältä löytyy tällainen Dolby Atmos äänijärjestelmä. Valitettavasti vaan nyt sit niitä äänilähteitä, joista sitä voi monikanavaista äänentoistoa voi kuunnella, niin on vaan se Tidalin soitia. Sielläkään ei kovin montaa niitä kappaleita, joilla sitten pääsisi nauttimaan tästä monikanavaisesta äänentoistosta. Autohan on siinä mielessä niin kuin hyvä paikka kuunnella musiikkia sillain vähän niin kuin keskittyneemmin, koska aika monestihan sitä sitten yksin on täällä autossa. Ja silloin voi sitten vähän luukutella reippaammin eikä häiritse ketään muuta. Mutta sitten taas se toinen puoli tässä autossa on se huono puoli, että tänne ei saa järjestettyä kovin optimaalisia kuunteluolosuhteita. Ensinnäkin täällä on koko ajan taustamelua. Tuollaiset matalat äänet häviää kokonaan näihin kaikkiin muihin mataliin huminoihin. Ja sitten kun tässä ei pysty mitenkään symmetrisesti järjestämään tätä kuuntelupaikkaa, niin se on aina aikamoinen kompromissi tämä autossa kuuntelu. Mutta kyllä mä nyt tietysti myönnän, että mä mieluummin kuuntelen sitä mun radiotakin paremmista kaiuttimista kuin huonommista. Että sikäli kyllä ymmärrän hyvin, että moni tykkää auton äänentoistoon panostaa ja kuunnella vähän keskittyneemmin sitten, kun saa olla yksin omassa rauhassa. Se voi olla monelle tämä auto sellainen paikka nykyihmiselle, että se on ainut paikka, missä on hetken yksin ja saa sitten olla oman tilansa herra hetken aikaa. Ehkä mä jään nyt tässä autossa vähän miettimään sitä, että Polestar 2 oli jo tosi hyvä auto, niin onko tässä nyt niinku riittävästi sellaista wow-efektiä? Ulkonäössä on, kyllä. Suorituskyky on ihan reipas, mutta ei kuitenkaan ihan niin tuuhea kuin olisi vielä voinut odottaa, että vähän jäi kaipaamaan. Varsinkin sitten tuossa yli 100 nopeuksissa, niin se kiihtyvyys on sitten, ei ole enää niin kovin hulpeeta kuin mitä se on siellä alle 100 nopeuksissa. Onko Polestar vähän käynyt samalla kuin Teslallakin, että se on itse nostanut rimansa niin korkealle, että nyt sitten on vähän vaikea ylittää sitä. Totta kai jos tarvii enemmän tilaa, niin silloinhan tämä on se ainut vaihtoehto ja se 2 on oikein perheauto tämän takapenkin vuoksi, mutta tässä on sitten kyllä takapenkillä reilusti enemmän tilaa. Toivotaan, että Polestar 3 löytää oman ostajakuntansa ja pärjää kilpailussa, että saadaan tällainen hieno merkki pysymään autoilun maailmankartalla jatkossakin. Polestarhan teki vähän eri lailla kuin muut autonvalmistajat. Muuthan lähti niin kuin sieltä
yläpäästä, mallisarjaston yläpäästä, ja sitten tehtiin ne kalliit autot. Ja sitten sieltä on tultu koko ajan pienempiä ja halvempia autoja, mutta Polestar teki tämän oikeastaan päinvastoin. Eli lähdettiin sillä malliston pienimmällä autolla ja nyt on menty tänne suurempaan ja keskikokoisiin autoihin. Saa nähdä, tuleeko joskus vielä sitten kakkosta pienempi auto, mutta ei kyllä mikään merkit siihen viittaa. Että kakkonen jää nyt sitten varmaan mallisarjaston pienimmäksi autoksi. No niin, nyt ollaan tultu sitten pikkusen kokeilee offroadia tällä Polestar 3 ja nyt on laitettu jousitus ihan tonne ylimpään asentoon. Maavara nousee aika paljon nimittäin siinä kohtia. Nyt olisi tarkoitus ihan tuollaisia pieniä kevyitä hiekkamäkiä kokeilla, että nouseeko tää tosta ylös. Mä tossa jo äsken vähän kokeilin. Se vaikutti sille, että ainakaan tällaisella pienellä vauhdilla niin se ei mene tästä ylös, vaan se jää tähän näin. Siihen hyytyy. Tästä ei nyt ihan G-Mersun tasosta maastoautoa ilmeisesti nyt tarvii odotellekaan. Kokeillaan vielä uudestaan. Ei, siihen se jymähti. Eikä ole myöskään tunnu olevan mitään alamäkiavustinta. Katsotaan sitten vielä, että se... Aha, täällä olikin nyt laskenut tää alusta. Eli nyt alusta pitäisi sitten nousta. Se pitää jotenkin vissiin asettaa sitten joka kerta kun lähtee ajamaan, että se ei pysy päällä. No niin, jospa se nyt olisi noussut. Kokeillaan vielä. Ei. Siihen se jäi. Pitäisi varmaan olla vauhtia vähän enemmän. Eli todetaan vissiin tässä kohti, että turha tulla tänne hiekkakuopalle täällä Polestarilla yrittämään. Pysytään vaan asfaltilla ja dalla. Tai sitten pitää olla parempi kuski. Vähän mun tekisi vielä kokeilla tota. Toi on kyllä aika pitkä toi mäki. Uskaltaisiko tota lähteä yrittämään? Katsotaan miten käy. Katsotaan vielä, että se on varmasti nyt se auto ylimmässä asetuksessa. On. No ei mitään toivoa. Tää alamäkiavustin tässä peruuttaessa olisi kyllä ihan kiva juttu. Mutta hyvä maavara kyllä. Tää oli yli 200 milliä. Nyt en tiedä, että onko se 200 milliä silloin kun toi ilmajousitus on ylimmässä asennossa vai ihan vakiona, mutta hyvä maavara joka tapauksessa, ettei hirveästi jännitellä, että ottaisiko johonkin kiinni. Mutta mun mielipiteellähän ei oikeastaan mitään väliä. Käy kertomassa tuohon alle kommenttikenttään, että mitä mieltä sä oot Polestar 3:sta. Voisiko tässä olla sulle sopiva auto ja käy myös tykkäämässä videosta ja tilaamassa kanava, jos et vieläkään ole tilannut, koska mitä enemmän meillä on tilaajia, niin sitä paremmin meillä myös saadaan hyviä uusia autoja nopeammin ja kaikki muuttuu paremmaksi. Palataan seuraavalla sähköautovideolla. Bye bye!